Ja siis tuo 38 ruotsalainen sekä 39 Mäkelä. Kaikille, mutta ei on, siis on tietysti varsinkin kun on tämmöinen diagnoosi tehty. Se on kuule kova. Se on silloin tarkoitettu. Niin, mikä ei ole varma, paitsi epävarma. Se pätee tähän. On. Minun vanhemmat ja sen vanhemmat. On kyllä semmoinen pöhinä siellä näitä hommia minä teen siis niin pitkään kuin vaan hyvällä. Sitten tulee väkisin tietysti, mutta mä just edellytin, että antaako se mun niin ratsasta vaikka roksua sitten kokonaan projektin jälkeen, että sitten niin ihan, että saanko mä ratsastelemassa. En mä tietenkään taas sitten rahaa tuon taukoilla. Mä sitä jännä siellä, en jos loppuisi kokonaan, että jos kukaan ei enää halua, että mä käyn sillä. Mä, että Eve ainakin lupasi, että jos kaikki on hyvin, niin voin sillä roksilla käydä. Kisoja ajatellen pakkohammin osaa. Ja sen jälkeen siitä tietää toki kaikki. Mutta että meillä myös viime viikolla soiteltiin